Hyvää päivää kaikille. Minä olen Janne Länsitie ja mun kanssa tässä on Tommi Karjalainen. Ja tämän päivän webinaariaihe on tosiaan opetusvideot. Ja tosiaan Oulun ammattikorkeakoulu, Hämeenlinnan ammattikorkeakoulu ja ammattiopisto Tavastian yhteisestä ammatillisten opettajien digiosaamisen kehittämishankkeesta, täydennyskoulutushankkeesta on kyse. Ja meillä on tosiaan kolme uutta osaamismerkkiä julkaistu nyt tässä viime viikolla. Ja näiden kolmen osaamismerkin avulla nämä oikeastaan etenee nämä päivän aiheetkin. Ja jos ihan hivenen aletaan muistelemaan, että mitä opetusvideossa onkaan tapahtunut, niin tämähän ei ole mikään uusi juttu. Te kaikki varmaan muistavat omasta lapsuudesta, että on sitä koulu-TV:tä, joka tottu analogisen telkkari- ja mustavalkotelkkari aikaa. Ja eurooppalainen yleisradiotoiminta on toki tuottanut kasvatuksellisesta ja opetuksellisesta näkökulmasta materiaalia jo vuosikymmenten ajan. Ja onhan meillä toki videokameroita, vaikka ei niin yleisesti, niin ollut jo sieltä 70-80-luvulta asti kotikäytössä, on voinut käyttää niitä aivan samoihin tarkoituksiin kuin mitä käytetään nytkin. Esimerkiksi urheilun analyysissä ja tutkimuskäytössä videot on ollut aivan perustavaraa useiden vuosikymmenten ajan, mutta ehkä tämmöinen kuluttajan oma käyttö on ollut sitten vähäisempää tietenkin siitä johtuen, että ne laitteet on ollut aika arvokkaita ja vähän harvinaisempia ja ehkä vähän kömpelöitäkin säilyttää ja kuljettaa mukaan. Toki oppilaitokset ja koulutusohjelmat on käyttänyt dokumenttielokuvia ja fiktiivisiä elokuvia myös osana opetusmateriaalia, ikään kuin virikemateriaalina tai niin kuin keskustelun apuna iät ja ajat. Tässä ei ole mitään kummallista ja varmaan olette ehkä teistäkin moni joskus kirjastosta saattanut lainata jonkun opasvideon. Ainakin muistan, että nuorena musiikkiosastolta lainattiin paljon erilaisia soitto-opasvideoita ja muistan, että rautakaupassakin saattoi lainata jotain opasvideoita, vaikkapa kuinka tapetti laitetaan paikalle. Eli sinänsä nämä monet mallit, joista nyt on tullut tosi suosittuja, niin ne on ollut hyvin pitkään olemassa. Mutta sitten jos ajatellaan, että mitä tässä viimeisen parinkymmenen vuoden aikana on tapahtunut, niin toki tämä digitalisaatio on isossa roolissa ja siinä se, että teknologia on yksinkertaisesti mennyt pienempään tilaan. Ja jos ajatellaan, mitä sieltä viimeisen kymmenen vuoden tai vähän reilu kymmenen vuoden ajalla on tapahtunut sieltä 2008 lähtien, niin kyllä nämä älypuhelimet on tietenkin ollut sitten tosi iso muutos siihen henkilökohtaiseen videoiden käyttöön. Ja sitten tietenkin, että tämä tallennustila on nykyään pilvessä ja niin huima eri laitteilla, että me voidaan tehdä pitkiäkin elokuvia ja videoita ja tallentana aika näppärästi vaikka nyt sitten pilve, että meillä ei tarvitse olla mitään suurta arkistoa, jossa me tallennetaan näitä nauhoja, saatikka sitten filmiä, vaan meillä on siellä omassa puhelimessa tai omassa pilvitallennustilassa sitä resurssimateriaalia mahdollisuus säilyttää huimat määrät, niin toki nämä on tuonut niitä mahdollisuuksia ihan arkiseen käyttöön. Ja nykyäänkö vielä pystyy striimaamaan melkein mille tahansa laitteelle videota, niin se katsominenkaan ei ole enää suuri haaste. Sitä ei tarvitse olla telkkari ääressä tai tietokoneen ääressä, vaan mobiililaitteella voit nopeilla nettiyhteyksillä katsella milloin vaan haluat videoita tehdä, editoida, striimata, niin nämä mahdollisuudet on arkeistunut tosi paljon. Eli tämä pikainen viittaus siihen historiallisen tilanteeseen, mihin on tultu. Ja tietenkin ehkä viimeisimpänä nyt sitten tämä kulunut puoli vuotta, että kyllähän me kaikki ymmärrämme, että jonkinlainen iso loikka tässä on myös tehty nyt sitten tämän koronan takia. Eli monet nämä videoiden opetuskäytön mahdollisuudet, jotka on ikään kuin rikastuttaneet sitä opetuksen ja opiskelun ja ohjauksen toimintaa, se on ollut yksi osa tämmöistä digipedagogiikkaa tai verkkoon järjestettyä opetusta tai dokumentointia, niin nyt se onkin saattanut olla, että se on ainut vaihtoehto, että ei olla voitu fyysisesti tehdä asioita, joten on tehty sitten videon muotoon asioita, joka on ollut oikeastaan ainut järkevä tapa vaikka tehdä niitä opasvideoita tai dokumentteja jostain tilanteesta. Ensimmäinen näistä meidän osaamismerkeistä, jotka liittyy tähän opetusvideon tuottamiseen, käsittelee ihan videopedagogiikkaa, videon avulla toteutettua opetusta, ohjausta ja oppimista. Ja
niin kuin varmaan opetusalan ihmisille käsitteistö on perusosaltaan tuttua, niin pedagogiikka tietenkin tarkoittaa sitä tietoa ja käsityksiä siitä, miten opitaan, ja sillä arkikielessä yleensä viitataan niihin käytännön toimintamalleihin ja teorioihin, joiden ymmärretään edistävän oppimista. Ja tästäpä johdettuna se videopedagogiikka tietenkin on sitten sitä pedagogiikkaa, jossa sillä videolla on siinä oppimisprosessissa merkittävä rooli. Olipa se sitten opettajan työkalu tai opiskelijan työkalu, tai olipa se sisältö sitten itse tai oppilaitoksen tuottamaa, tai olipa se sitten jonkun ihan ulkopuolisen tahon tuottamaa materiaalia. Kuitenkin jollain tavalla sillä videolla on merkittävä rooli siinä oppimisen edistämisessä. Eli koko tästä kirjosta me tavallaan puhutaan, kun puhutaan videopedagogiikasta, vaikka meidän esimerkit saattaa nyt tässä webinaarissa olla ehkä sitten jostain yksittäisestä tilanteesta jossa, tai yksittäisestä videoesimerkistä. Tässä on tuommoinen aika yleisesti käytetty malli, Hartmann ja Schwarzin malli siitä, mitä kaikkea ikään kuin tuon videon avulla voidaan tehdä opetuksessa ja oppimisessa. Eli puhutaan monesti tämmöisistä affordansseista, eli tarjoumista, eli ne mahdollisuudet on olemassa, mutta eri ihmiset tietenkin hoksaa niitä eri tavalla, riippuen vaikkapa siitä, että kuinka hyvin he ymmärtävät sen median, josta puhutaan. Koulutusalalla monesti puhutaan, että on pedagogisia affordansseja, että me nähdään, että joku tietty videon käyttötapa on nimenomaan fiksua oppimisen organisoinnin näkökulmista. Sitten voi olla, että puhutaan tämmöisistä sosiaalisista tarjoamista. Me huomataan, että no hei, tämmöinen videon tekeminen on itse asiassa erinomainen tapa tutustua ihmisiä, tehdä vaikka ryhmätyönä jotakin, että tehdään joku haastattelu ja saadaan näin kontakti vaikka johonkin asiantuntijat. Huomataan, että sillä on tämmöisiä sosiaalisia ulottuvuuksia. Ja sitten me huomataan myös tämmöisiä pedagogisia teknisiä mahdollisuuksia. Eli me huomataan, että sillä videon avulla voidaan tehdä teknisesti jotakin, mitä me ehkä jollain muulla tavalla pystytään edes tekemään, että vaikka pystytään taltioimaan vaikkapa 360 astetta kaikki meidän ympärillä oleva tapahtuma, eli jos me vaikka pitäisi videolla dokumentoida jossain tilanteessa, missä paljon tapahtuu ympärillä, me ei oikein tiedä, mihin se kamera pitäisi suunnata, niin 360 video ottaakin talteen kaiken, mitä ympärillä tapahtuu. Me ei tarvitse silmin sitä nähdä, se kamera osoittaa eteen, taakse, ylös ja alas yhtä aikaa, sitten jälkikäteen voidaan vaan siitä videosta vaikkapa katsoa, että missä päin se tapahtuikaan silloin, kun se tapahtui. Eli se tarjoaa myös tämä video teknisesti paljon asioita, mitä ei kenties sujuvasti millään muulla työkalulla voi tehdä. Ja tuossa Hartmann ja Schwarzin mallissa on sitten kuvattu liuta erilaisia tapoja käyttää sitä videota siinä oppimisprosessissa. Me tehtiin tuossa joitakin vuosia sitten, kun lähdettiin itse hahmottelemaan, että mitkä on sellaisia tyypillisimpiä tapoja hyödyntää videopedagogiikkaa opettajan koulutuksessa. Ja silloin aikoinaan tehtiin tuommoinen video, joka YouTubesta löytyy, Oulu Pro Learn, eli meidän Oulun ammatillisen opettajakorkeakoulun YouTube-kanavalta nimellä videopedagogiikka, videopedagogi englanniksi. Voitte sen vilkaista jossain välissä, mutta minä olen sieltä napannut oikeastaan vaan nytten tämän yhden sivun, yhden kohtauksen, jossa oli kuvailtu nämä tyypillisimmät videopedagogiikan kategoriat, missä me hyödynnetään videoita. Ja tässä niille ei ehkä vakiintuneita suomennoksia ole, mutta jonkinlaiset suomennokset kuitenkin. Eli tyypillisin tämmöinen pedagoginen mallihan on tuo luennon tai opetuksen tallenne. Varsinkin verkko-opetuksessa se on hyvin helppoa, kun pystytään laittamaan vaan rutukaappausvideo päälle tai tallennetaan webinaari. Ja sen jälkeen se voidaan jakaa ihmisille, että he voivat kerrata sen avulla tietoa, tai jos eivät päässeet paikalle, niin ehkä se on ainut tapa päästä kuulemaan luento tai webinaaritilanteeseen liittyvä keskustelu. Mutta yhtä laillahan me voidaan käyttää näitä myös ihan oman osaamisen reflektointiin tai dokumentoida jotain tai näyttää joku taito tämmöisen opetustallenteenkin pohjalta. Nykyään alkaa isoissa oppilaitoksissa olemaan myös luentosaleissa tuollaisia videointivarusteita, jossa esimerkiksi videokamera suuntautuu suoraan automaattisesti sinne puhujasuuntaan. Eli jos vaikka salista tulee keskusteluja tai kommentteja, niin se videokamera saattaa automaattisesti kääntyä sinne päin.
Ja tämän kaltaiset tallennesysteemit leviää hyvällä vauhdilla paitsi että isoihin korkeakouluihin, niin myös tietenkin yritysmaailmaan, valtiohallintoon. Voi olla, että kaupungin tai kunnanhallituksen kokouksesta voi olla, että lähetetään vaikkapa videostriimiä tai tallennetaan kaikki kokoukset niin, että kuntalaiset pääsee ne kuuntelemaan. Eli tämänkaltainen toiminta on yleistynyt tosi paljon. Ja monestihan niissä ei ole mitään hirveän vahvaa pedagogiikkaa edes ajateltu taustalle. On ajateltu vaan, että tämä nyt on näppärä tapa vaan dokumentoida näitä luentoja ja saavutettavuuden näkökulmasta mahdollistaa enemmän ihmisiä sen asian äärelle. Sitten tämmöiset projektivideot ja videoraportit on tietenkin vaihtoehtoja vaikka sille perinteiselle kirjoittamiselle. Että voidaan joku projekti dokumentoida videon muotoon tai raportoida joku toiminta videon muotoon. Mekin huomattiin, että meille aika monet opiskelijat sanoivat, että kun tätä kirjoittamista tulee niin mahdottomasti näissä opinnoissa, niin päädyttiin vaan sanomaan, että no eikä se aina tarvitse olla kirjoitettu, että sen kun teette videoraportin tai käytte dialogia työparinne kanssa tai näytätte, mitä olette tehneet ja sen jälkeen siitä tulee sellainen projektivideo, joka tavallaan toimii vähän niin kuin omana muistiinpanona tai raporttina. Tässä voi olla ihan jotain promotarkoitustakin varten sitten tehty video, vaikkapa jostain ulkomaan vaihdosta tai jostakin harjoittelusta. No sitten seuraava pedagoginen malli, tämmöinen jonkun taidon tai tilanteen demonstraatio. Se voi olla joku taidon tai toiminnon näyttäminen ja mitä YouTube on sitten tietenkin täynnä, niin noita opasvideoita. Eli ihmiset katsoo yksinkertaisesti, että miten joku tehdään. Hirveän monesta tempusta ja vinkistä ja taidosta löytyy opasvideo, jonka joku käyttäjä on tehnyt. Mutta myös firmathan tekee tosi paljon opasvideoita, että miten vaikka heidän myymiä tuotteita käytetään, ja se on tavallaan osa myös sitä asiakaspalvelua. Tämä on myös semmoinen videopedagogiikan kategoria, joka varmasti on tuolla oppilaitoksissa hyvin tyypillinen, ja siitä me katsotaan tuossa yksi esimerkkikin kohta. Että paitsi, että me voidaan opastaa johonkin taitoon, niin myös sitten se, että opiskelija voi osoittaa osaamisensa videoimalla vaikkapa sen, että nyt minä osaan tehdä tämä ja opettaja pääsee sitä myötä vaikka sen videon pohjalta arvioimaan opiskelijan taitoja. No sitten hyvin tyypillinen tutkimusmaailmassa ja tuolla urheilussa esimerkiksi käytetty malli tämä reflektiovideotallenteen pohjalta. Eli tallennetaan vaikkapa tutkimuskäyttöön joku tilanne ja sitten pystytään tekemään vaikka haastattelu, tämmöinen stimuloitu muistelu sen videotallenteen pohjalta. Käytetään tosi paljon muun muassa opettajan koulutuksessakin, että tallennetaan joku sellainen tilanne, missä vaikkapa opetetaan ja sitten jälkikäteen reflektoidaan katsellen sitä videota, että mitä siinä tapahtuikaan ja mitä tuossa tehtiin. Ja se voi tapahtua yksin, se voi tapahtua tutor-opettajan kanssa. Sitä käytetään myös opettajien täydennyskoulutuksessa paljon, että opettajaryhmät yhdessä katsoo vaikkapa jotain esimerkkivideoita tai jonkun opettajan tekemää videota omasta opetuksestaan ja sitten katsellaan yhdessä ja kehitetään sen videon pohjalta omaa työtä. Sitten ehkä semmoinen, voinko Tommi sanoa, että meidän suosikki, tämmöinen virikevideo, eli me ollaan tehty videoita, jotka on ikään kuin virikkeitä, tämmöisiä trikkereitä jonkun aiheen käsittelyyn. Niitä ei ole tarkoituskaan käsitellä vaikkapa jotakin sisältöä kokonaan, vaan tavoitteena, että ne on ikään kuin alkupiste tai jollain lailla joku särö siihen asian käsittelyyn. Ehkä se virike saattaa tulla siitä, että siinä videossa on jotain kummallista tai se väkisinkin pakottaa katsojan miettimään asiaa jostakin näkökulmasta. Nämä virikkeet voi olla ihan suoraan sanottujakin vaikkapa siellä videon lisätiedoissa tai ehkä se on opettajan vapaasti valittavana, että miten sitä videota käytetään. Eli näinhän esimerkiksi opettajat on iät ja ajat käyttänyt vaikka jotain dokumenttielokuvia tai fiktiivisiä elokuvia, että he tietävät, että tässä videossa on joku tietty teema esillä ja pyydetään vaikka opiskelijoita katsomaan se ja sitten käynnistetään sen pohjalta keskustelua jostakin aiheesta, mikä linkittyy opetukseen. Nykyään tietenkin, jos tehdään tämmöisiä virikevideoita, niin harvahan siellä mitään kokonaista elokuvaa lähtee tekemään, vaan enemmän ne on jotakin sitten tämmöisiä lyhyempiä klippejä, mitä löytyy. Mutta nämä viisi on semmoista yleistä toimintatapaa, mikä me ollaan huomattu, että nämä alkaa olemaan jo hyvin arkisia tapoja hyödyntää videoita opetus- ja oppimisprosessissa. Että voi jopa sanoa, että
ilman näitä tämä meidän nykyinen koulutussysteemi ei oikein pyörisi, että me nojataan näihin jo itse asiassa aika paljon, että puhutaan verkko-opetuksesta tai itsenäisestä työskentelystä, joka pitää videoida tai aikaa ja paikkaa sitomattomasta opetuksesta, niin me nojataan jo hyvin, hyvin paljon näihin videoihin ja se tietenkin asettaa myös vaatimuksia sille, että mitä opettajien pitää hallita näiden videoiden käytöstä ja tuottamisesta ja opettamisesta taas sitten niille opiskelijoille. Ja sitten tietenkin, kun puhutaan opetuskäytöstä, niin opettajille on tärkeää, että se ei ole vaan jotain kivaa piristeeksi tai että se ei ole vaan joku satunnaisesti valittu toimintatapa tai saatikka se, että vaikka automaattisesti tallennetaan kaikki tai ei kaikkea tarvitse tai kannata tehdä videon muotoa, vaan toki siellä pitää olla opettajalla se pedagoginen ajattelu taustalla, eli tämä pedagoginen skripti, pedagoginen käsikirjoitus, eli opettaja on kuitenkin miettinyt, että millä tavalla se video nyt sitten kytkeytyy siihen opetus- ja oppimisprosessiin, eli onko se video siellä opettajan työkaluna, vaikka luennon sijasta, tai onko se opiskelijan työkaluna, ryhmätyöskentelyn ja vaikkapa jonkun projektin näyttämisen työkaluna vai osaamisen dokumentoinnin työkaluna, taidon opettamisen virikkeenä. Eli toki siellä täytyy olla opettajan näkökulmasta mietittynä se, että mitä oppimista, millaista oppimista tässä nyt tavoitellaan sen videon avulla. Eli tämä pedagoginen käsikirjoitus tulisi olla siellä taustalla aina, ennen kuin nyt lähdetään mitään kovin jättimäisiä videotuotantoja edes tuottamaan. Toki sitä voi jälkikäteenkin miettiä. Monesti huomaakin, että videollahan on sellaisiakin näppäriä käyttötarkoituksia, mitä ei välttämättä edes ensiksi itse huomaa. Ja tässä tosiaan tämä ensimmäinen merkki esiteltynä, sen nimi on yksinkertaisesti videopedagogiikka, ja siinä pyydetään merkin suorittajaa perehtymään videopedagogiikan käsitteeseen ja tunnistamaan erilaisia videopedagogiikan malleja, joita nyt tässä muutama esiteltiin, mutta tosiaan niitä voi olla muitakin. Eli kyllähän sieltä videopedagogiikasta kun vaan keksii, että miten sitä videota hyödynnetään erilaisissa opetus- ja ohjaus- ja opiskeluprosesseissa, niin sieltä näitä malleja nyt syntyy varsin nopeasti erilaisiakin. Me ei esimerkiksi ehkä osata arvata, mitä kaikkea joku tuommoinen interaktiivinen video saattaa ihan lähivuosina tuottaa uusia tapoja käsitellä jotakin asiaa. Eli videossa ihan samalla kuin tuossa digipedagogiikassakin, niin paljon tapahtuu koko ajan ja tämmöisiä uusia käyttötarkoituksia, pedagogisia malleja selvitetään jatkuvasti enemmän. No kolmantena osaamistavoitteena meillä on näiden opetusvideoiden soveltaminen oman alan opetuksessa. Ja simppeli osaamisen osoittamisen tehtävä liittyy siihen, että pitää perehtyä tosiaan noihin videopedagogiikan malleihin ja sitten, että pitäisi etsiä ainakin 3 erilaista opetusvideoita, joista kussakin on joku erilainen ajatus siitä, että miten niitä voisi hyödyntää opetuksessa. Ja tässä ei tosiaan pyytä vielä itse tekemään edes mitään videota, vaan riittää, että hoksaa noita malleja ja löytää esimerkkejä, joita voi hyödyntää. Eli sitten pitää hakiessa merkkejä jakaa dokumentti, jossa on linkki niihin videoihin, joita hyödynnät, ja sitten selostaa, että millaisesta videosta on kyse, ja kertoo, että minkälainen pedagoginen malli siellä on taustalla. Ja jos tosiaan käyttää esimerkiksi sellaista videota, mitä ei voi jakaa tai ei voi tehdä sitä kopiota, esimerkiksi että siinä on niin kuin opiskelijan tekemä video, jossa näkyy vaikkapa sitten toisen asteen opiskelijat, jotka on kenties vaikkapa alle 18-vuotiaita, niin niitä nyt ei voi tietenkään kopioida ja levittää ihan miten huvittaa, vaan voi olla, että joudutte myös sitten kuvailemaan, että millä tavalla kyseinen video liittyy johonkin pedagogiseen videopedagogiikan malliin. Joo, tässäpä ensimmäinen näistä osaamismerkeistä. Tommi, heräskö kommentteja? No ei, tässä aika hyvin selittelit nämä asiat, että siirrytään vaan eteenpäin sitten seuraavaan. Joo. Seuraavaan juttuun. Onko meillä chatissa kommentteja tässä vaiheessa? Mä laittoin chattiin tuon videopedagogi-linkin tuonne. Joo. Tuonne, niin sieltä pääsee katsomaan sen videon. Joo, kiitos.
Joo, no mepäs mennään aiheessa eteenpäin, jos siellä chatissa ei ole mitään kommentteja tai kyselyitä tai tarkennuksia esillä. Eli hypätään seuraavaan asiaan. Eli seuraavaksi sitten puhutaan vähän tästä opetusvideon käsikirjoittamisesta ja käytettävyydestä. Ja tämä on meidän opetusvideon tuottamiseen liittyvä toinen osaamismerkki. Ja yksinkertaistihan sillä se käsikirjoitus, oli se nyt sitten teatteriesityksen tai elokuvan tai tapahtuman käsikirjoitus, niin sehän on suunnitelma, jonka avulla sitten tämä vaikkapa nyt video tai muussa tapauksessa joku esitys tai tapahtuma voidaan toteuttaa. Nehän ei ole mitenkään lukkoon lyötyjä, vaan yksinkertaisesti tarkoitus on ennakoida asioihin sellaisiin muuttujiin, jotka saattaisi vielä hirveän paljon aikaa sitten, jos huomata, että aletaan siinä vaikkapa nyt kuvaustilanteessa, sitten kun meillä on useita ihmisiä läsnä ja joutaa miettimään kenties aikatauluja, olosuhteita, ihmisten jaksamista. Jos siinä vaiheessa aletaan ideoimaan ja miettimään uutta ja mitä tässä tehtäisikään, niin se hidastaa tosi paljon ja todennäköisesti myös stressaa sitten sitä tilannetta. Joten käsikirjoituksella kannattaa dokumentoida niin paljon kuin suinkin pystyy. Tietenkin kun puhutaan lyhyestä klipistä, niin eihän sen käsikirjoituksen mikään massiivinen tarvitse olla, ja varmasti valtaosa opettajista myös pystyy toteuttamaan tämmöisiä opetusvideoita hyvinkin improvisoiden oman rutiininsa pohjalta. Ihan samalla tavalla kuin opetustakaan, eihän opettajan tarvitse jokaista opetustuokiota suunnitella mitenkään kauhistuttavaa yksityiskohtaisesti, vaan se, mikä on sitä omaa perusosaamista, niin todennäköisesti sen on jo tehnyt niin monella tavalla, että sitä omasta päästään pystyy jo aika paljon etsimään niitä vaihtoehtoja, että miten tämä sitten siinä itse tilanteessa voidaan toteuttaa. Mutta sitten käsikirjoituksella taas varmistetaan se, että jos teillä on vaikkapa tuotantotiimissä ees 2, 3 tai 4 ihmistä, niin meillä on kuitenkin se yhteinen alusta, mistä lähdetään liikkeelle. Me tiedetään, mitä me ollaan tekemässä, me tiedetään, mihin tämä liittyy, että joku tiivistelmä on tehty ja ehkä nyt jonkinlainen kohtausluetelma on mietitty, että mitä, minkälaisia kohtauksia tai klippejä tähän videon täytyy tuottaa. Ja sitten tietenkin, että jos siellä on sitä puhetta, jos se nyt vaikka on joku haastattelu tai joku ohjeistuksen selostus, saatikka, että siinä on jotakin tämmöistä dokumentaarista kerrontaa, niin toki sen sujuvuuden kannalta on hyvä, että siellä on jonkun verran näitä repliikkejä mietitty etukäteen ja kirjoitettu ihan ylöskin ja tarvittaessa sitten opeteltu. Aika monestihan me kierretään sen kaikkien työläinprosessin, sen repliikkien ulkoa lukeminen sillä, että me tehdään vaikka sitten jälkikäteen, äänitetään siihen selosta ja ääni, jolloin ei tarvitse opetella niin paljon. Mutta tosiaan ihan jo, että mitä täytyy kuvata, mitä toimintoja, minkälaisissa paikoissa eli lokaatiossa ollaan, niin näitä kannattaa suunnitella. Ja sitten jos semmoista kuvallista hahmottamistakin miettii, niin tuo kuvakäsikirjoitus auttaa tosi paljon siinä, että pitää esimerkiksi miettiä, että mitä siinä kuvassa täytyy nähdä, että otetaanko me lähikuvaa vai otetaanko me yleiskuvaa, pitääkö meidän näyttää ympäristöjä, ihmisiä, pitääkö rajata jotain ulkopuolelle niin, että ei saa näyttää jotakin. Eli tällaisiakin kannattaa hivenen suunnitella riippuen siitä, että minkälaisesta projektista on kyse. Ja sitten tietenkin mitä isommaksi se projekti menee ja mitä enemmän käytetään vaikkapa sitten tiimissä sellaisia henkilöitä, jotka ei ihan välttämättä tiedä edes, että mistä se video tehdään, niin voi olla, että tarvii jonkinlaista ohjaussuunnitelmaa tai ohjauskäsikirjoitusta tai leikkauskäsikirjoitusta. Voihan se olla, että se opettaja ei itse yksin tee ihan kaikkea. Siellähän saattaa olla, että siellä on tiimi, jonka kanssa sitä työtä tehdään, niin joku yhteinen alusta pitäisi sitten olla. Mitä sä, Tommi, oot mieltä, kuinka paljon, jos antaisit vinkkiä, että opettaja lähtee tekemään nyt sitten käsikirjoitusta tämmöisestä muutaman minuutin opetusvideosta, niin mihin se aika kannattaisi siinä suunnittelussa laittaa? Mikä olisi niin kuin tärkeintä, jos lähettäisiin vaikka pienessä porukassa 3 hengen kanssa tekemään jotakin videota? Kuinka tarkkaa suunnitelmaa sä lähtisit tekemään? No, aluksi se lähtee siitä ideoinnista. Siinä mietitään, että kenelle se on suunnattu se video ja mihin tarkoitukseen se, että löytyy se, niin kuin se funktio sille, eli syy, että miksi se tehtäisiin se video, että miksi niin kuin se tarve siihen. Ja sitten aletaan miettimään, että mitä sisältöä siihen täytyisi
sitten sen tarpeen mukaan niin kuin sijoittaa siihen videoon. Ja siitä sitten sen jälkeen, kun se alkaa vaan hahmottumaan se, että mitä asiaa siihen täytyisi yrittää sisällyttää, niin sitten sitä voi alkaa miettimään, että miten se kannattaisi toteuttaa sitten se idea niin kuin niiden aikaresurssien ja sun muiden näkökulmasta sitten, että onko se semmoinen näytelty draama vai sitten semmoinen joku asiantuntijahaastattelu vai luentotallenne tyyppinen, tai onko siinä joku kertoja, onko se dokumentaarinen, että millä tyylillä sen saisi sitten välitettyä sen tiedon. Ja sitten sen jälkeen, kun siihen on päässyt niin kuin jonkunlainen yhteisymmärrys, niin sitten siinä voi niin kuin pienemmälläkin porukalla sitten alkaa sitä käsikirjoitusta varsinaisesti kirjoittamaan sitä sisältöä ja sitten siihen kommentoja isommalla sakilla. Minulla on jäänyt mieleen sinun ohjeistus siitä, että joskus kun mä oon lähtenyt videoimaan haastattelua ja ajatellut, että kyllähän minä nyt haastattelen ihan omasta päästäni, lähden keskustelemaan tuutorina ja ohjaajana jonkun henkilön kanssa ja lähdemme vapaasti keskustelemaan aiheesta X ja Y ja Z, niin sinä oot sanonut, että joku haastattelun runko olisi hyvä olla, että ne kysymykset edes jossain välissä selvästi esitettäisiin, että että se on niin kuin editoinnin ja sen tiivistämisen kannalta tosi olennaista, että se ei ole aivan rönsyilevää keskustelua, että sillä on iso ero pelkästään jo sen katsojan tai kuulijan näkökulmasta, että onko se napakka haastattelu saatu 10 minuuttia vai rönsyileekö siinä 35 minuuttia. Että se kysely runko käsikirjoituksena auttaa jo sitä työstämisvaihetta tosi paljon. Niin, ja sitten, että jos on suunnitellut, että tähän olisi kiva saada semmoinen minuutin mittainen asiantuntijakommentti tähän, niin että jos siitä haastattelusta tulee puoli tuntia materiaalia sitä yhtä minuuttia varten, niin siinä sitten täytyy miettiä, että miten sen saisi tiivistettyä sen jutun sitten. Ja joskushan sitä tehdään myös sillä lailla, että sitä niin kuin jo käsikirjoitetaan valmiiksi jo sitä asiantuntijalausuntoa siinä sitten, varsinkin jos se video on tarkoitus tehdä semmoinen tiivis, niin sitten sitä yhdessä voidaan sitten joo, mehän kialla monesti käytetty ihan käytännön vinkkinä vaikkapa haastateltavalla, että me pyydetään heitä aloittamaan sillä koko lauseella, että he eivät pelkästään vastaa kysymykseen lyhyesti, vaan me avoitteena on jo, että me sitten sieltä sen haastattelijan ääni vaikka editoidaan lopulta pois, niin me pyydetään, että voitko vastata koko täydellisellä lauseella, että paljonko kello on kysymykseen, ei vastata vaikka 12, vaan vastata sitä kello on nyt 12. Niin se on paljon mukavampi sitten editoijakin sitä, kun sieltä kuuluu sen puhuja ääni ihan kokonaan. Että nämä on pieniä asioita, jotka voi tuossa suunnitteluvaiheessa ottaa huomioon ja se auttaa sitä kuvausta ja editointia. No joo, sähän Tommi sanoitkin tuossa, että miten se prosessi menee. Eli toki todennäköisesti, kun opetuskäytöstä on kysymys, niin ensiksi on jo mietitty sitä tavoitetta, että mitä oppimisprosessia tavoitellaan, mikä se videon rooli siinä on, eli tuo pedagogiikan näkökulma ja pedagogisen mallin näkökulma, eli mitä oppimisprosessia tavoitellaan, mikä se videon rooli siinä on ja onko se käyttö ylipäätään perusteltua. Että ei video välttämättä ihan kaikkeen edes ole mikään kauhistuttavan toimiva ratkaisu, niin kuin tosiaan tuossa mietittiin tuommoista rönsyilevää keskustelua, niin okei, se voi olla sen tilanteen dokumentoinnin kannalta ihan merkittävä, mutta ei sen merkitys välttämättä jollekin ulkopuoliselle katsojalle ole kovin korkea, että ei niitä välttämättä tuommoisia pitkiä luentotallenteitakaan mikään herkku ole katsella. Että kyllä ne tahtoo nykyään olla tällaiset opetusvideot, joita on nimenomaan videoksi tarkoitettu, niin mieluummin aika tiiviitä kuin sitten semmoisia pitkiä tallenteita. Mutta sitten tosiaan niin tämä videon käsikirjoitus, miten se tuotetaan, se toivon mukaan tulee sitten vasta sen jälkeen, kun on jo opetuskäyttöä mietitty. Ja vinkkejähän löytyy vaikka kuinka paljon. Eli näitä erilaisia käsikirjoittamisoppaita, niitä on tehty paitsi, niitä on tehty tietenkin draama- ja teatterin puolella, niitä on tehty myös elokuva- ja video- ja TV-tuotantojen puolella, varsinkin ne ammattikorkeakoulut, joilla on medianomilinjaa ja jossa opetetaan
tämmöistä videon tuotantoa, niin sieltä tietenkin löytyy paljon syvällisempiäkin neuvoja kuin mitä opettaja tarvii. Mutta sitten aika monelta oppilaitokselta löytyy myös tämmöiset hyvin napakat ohjeet, että kuinka teet vaikkapa opetusvideoita tai verkkovideoita. Ja meillä nyt tuossa on muutamia linkkivinkkejä teille listattuna. Tuo ensimmäinen on Turun ammattikorkeakoulun tuottama ihan julkaisu, eli siellä on semmoinen vähän pitempi opaskirja taustalla, ja nuo muut on sitten verkkosivustoja, jossa opastetaan tähän käsikirjoittamisen prosessiin. Opetusvideon rakennetta kannattaa kuitenkin jonkun verran miettiä. Ihan samalla tavalla, kun te mietitte myös opetustuokion tai luennon rakennetta, niin eihän se saisi olla tietenkään semmoista yhtä pötköä, että semmoista monotonista kerrontaa, että kaikki on ihan samanlaista ja on kyse vaan listasta asioita, joista yksi seuraa toistaan. Vaan toki on kysymys jonkinlaisesta kerronnallisesta kokonaisuudesta, niin siellä on se alku, keskikohta ja loppu, jotka kannattaa ottaa huomioon. Että siinä on alussa jotakin, mikä tempasee katsojan mukaan ja saa kiinnittämään huomion. Ihan samalla tavalla, kun iät ja ajat on neuvottu, että tekstilläkin pitää olla otsikko, että se antaa jonkinlaisen oletuksen sille lukijalle, että mistä tässä kaikessa on kysymys, ja se edistää muistamista ja ymmärtämistä, kun meillä on jonkinlainen otsikko sille, mitä on tulossa. Ihan samalla tavalla opetusvideoillakin pitäisi alussa käydä selville, että mikä tämä on, onko tällä nimi, mihin tämä liittyy, ja niin edelleen. Sitten tietenkin siinä keskikohdassa on sitä asian käsittelyä, tarinan kerrontaa, hahmojen esittelyä, toiminnallisuutta, mitä ikinä nyt se video käsitteleekään. Ja sitten siellä jossain välissä pitäisi olla myös selkeä loppu. Että sen ei nasaha vaikkapa ihan seinään vaan ja katsoja miettiä, että oliko tässä loppunut syystä tai toisesta kuvamateriaali kesken, vaan että sieltä löytyy vaikka sitten selkeät loppusanat tai tarinalle lopetus ja lopputekstit. Että sieltä löytyy ne kerronnan elementit, jota katsoja tai lukija ikään kuin on oppinut odottamaan. Me kaikki ollaan nähty niin paljon kuitenkin TV-tä, videota, elokuvia, että me ikään kuin osataan odottaa tietynlaisia asioita. Me oletamme, että sieltä löytyy ne tietynlaiset asiat sieltä videon rakenteesta. Eli se rakenteen tulisi tukea sitä viestiä, ja siitäpä syystä se myös esimerkiksi tuo tarinallisuus on aika tehokas asia, auttaa tehokas tekijä esimerkiksi muistin avustamisessa, koska me ymmärretään, että tarinat rakentuu tietyllä tavalla. Me ollaan pienestä lapsesta asti kuultu ja luettu ja katsottu hirveän määrä tarinoita, niin me ymmärretään, että ne tarinat menee tietyllä tavalla, että siinä on joku semmoinen arki, johon kenties sitten tulee jonkinlainen särö sille päähenkilölle, joka hänen täytyy ratkaista, ja se tapa, jolla hän ratkaisee tämän ongelman, niin siitä tulee sen tarinan merkitys. Eli kaikki tällainen opetukset kaikista rumasta ankanpoikasesta ja muista klassisista eläinsadusta lähtien, niin se tarinan rakenne auttaa, paitsi että se auttaa muistamaan, niin se auttaa myös luomaan sen merkityksen sille asialle, koska se video käsitteli sen rakenteensa ja tarinansa avulla jotakin asioita, joka käsiteltiin vaikeuksien kautta voittoon, niin me ymmärretään, että mistä siinä kaikessa oli kysymys. Ja parhaimmillaan opetus ja opetusvideokin myös hyödyntää tällaista kerronnan tai tarinan rakennetta, jotta se merkitys ja se muistaminen olisi sitten mahdollisimman vaivatonta sille oppijalle tai katsojalle. Eli vaikka se monesti on ehkä se tarinan miettiminen saattaa olla jopa vähän vaikea asia siinä miettiä, että miten tämä nyt pystyisi vaikka näyttämään muulla tavalla, kun konkreettisesti opettaa sen asian, että näin se menee oikeastikin ja nyt tämä näytetään, niin joskus voi olla hyvä idea miettiä, että voisiko tämän esittää jonkun fiktiivisen tarinan osalta, tai voisiko tässä olla joku päähenkilö, joka kokee jotakin ja itse oppii tai joutuu käsittelemään tätä asiaa. Tarinalla on tehoa. Siksihän sitä hyödynnetään markkinoinnissa ja mainonnassa ja kaikessa viestinnässä hyödynnetään tarinallisuutta ja roolihahmoja sen takia, että se tehoaa, se jää paremmin mieleen ja siihen on helpompi tiivistää merkityksiä. No joo, tässä on meillä esimerkki nyt sitten, että miltä se nyt saattaisi näyttää vaikka tuommoinen suhtkoot simppeli käsikirjoitus. Mitä siellä, Tommi, yleensä on tuolla käsikirjoituksessa? Mitä tässä esimerkissä esimerkiksi on? No,
suunnilleen tähän tyyliin niitä tehdään niin kuin ihan oikeita elokuviakin, että siinä on se peruskäsikirjoitus, johon se pohjautuu, että siinä on nämä tapahtumapaikat ja sitten henkilöt nimetty ja nämä on merkattu siihen, että mitä siinä tehdään, niin kuin on nämä action lineit niin sanotusti, jossa kerrotaan sitten esimerkiksi tässä näin, että opiskelija marinojaa seinään koulun sivukäytävällä, niin siinä käsikirjoitusvaiheessa jo kuvaillaan sitä tilannetta, että mikä sitten siinä loppuvideossa tullaan sitten näkemään. Eli se vähän riippuu sitten siitä, tämä nyt on tämmöinen esimerkki tämmöisestä dramatisoinnista tai tämmöistä trigger-videosta, niin niissä sitten on tämmöinen näytelty juttu, niin niissä sitten kirjoitetaan tätä dialogia. Sitten yleensä me kirjoitetaan se tarkkaan se, että mitä sanotaan, ja siinä itse tilanteessa voi olla, että näyttelijä sitten improvisoi tai sitten hoksaa, että sitä voi parantaa sitä vuorosanaa jotenkin, mutta suunnilleen tällä tasolla se menee, ja sitten tämä auttaa myös siinä jo suunnittelussa sitten, että missä kuvattaisiin, että esimerkiksi tämän pätkän minä olen kirjoittanut, niin siinä täytyy miettiä jo kohtaa, että missä sen pystyisi toteuttamaan sillä lailla, että siinä voisi kohtuu rauhassa kuvata. Ja sitten myös tätä edellisi semmoinen prosessi myös, että missä mietittiin, että miten me saataisiin tehtyä tästä aiheesta semmoinen mielenkiintoinen tai semmoinen ei ihan niin perinteinen, niin sitten päädyttiin siihen, että jollakin tavalla saataisiin tämmöinen joku robotti ilmestymään opiskelijan avuksi sitten tulevaisuudesta, niin siihen saa sitten tämmöisen skifi-elementin. Tämä on tästä videon alusta tämä pätkä, niin tässä vielä tutustutaan, että ei ole vielä menty siihen varsinaiseen opetussisältöön tässä. Se vaan ihmetellään aluksi. Joo, ja tässä käy hyvin tuossa esimerkiksi ilmi, että me kun opetusvideota tuotetaan, niin yritetään pitää nämä repliikit, joita silloin kuvaustilanteessa lausutaan, niin aikana pakkana. Eli taas kun aletaan miettiä sitä, kuinka raskaaksi se tuotantoprosessi menee, jos sinne on ikään kuin pistetty repliikiksi kaikki se opetuspuhe. Se on tosi työlästä opetella se ulkoa ja miettiä, että menikö se nyt just niin kuin piti, että paljon kätevämpää on pitää tosiaan se kuvaus aikana puhuttu, replikointi suht kohtiivinen, ja sitten jos on pakko luennoida tai kertoa tarkemmin asioista, niin sitten kirjoittaa ne kertojan äänellä myöhemmin. Joo, ja se riippuu sitten, että jos se on niin kuin tämmöinen luentomainen, mutta tiivis sellainen, niin niissä sitten se voi olla vaan se suunnitelma semmoinen, että mietitään, että mistä kuvakulmasta kuvataan ja kuvataanko kahdella kameralla eri kuvakoot. Ja sitten sillä luennoijalla voi olla sitten vaikka läppärillä tai jossakin joku PowerPoint-esitys, jonka pohjalta hän sitten puhuu sen asian. Että niissä se sitten ei ole näin, todellakaan niin kuin näin yksityiskohtainen, että tämmöisessä niin kuin draamatyyppisessä niin ne kannattaa tehdä aika tarkkaan. Ja varmaan tämmöisessä, jos näytetään vaihe vaiheelta joku juttu, niin niissä kannattaa sitten ne jokainen vaihe kirjata ylös, että varsinkin, että muistaa niin kuin näyttää jokaisen vaiheeseen ja kuvata sitä tarvittavaa materiaalia just siihen vaiheeseen ja miettiä se kuvakulma, että mistä näytetään sitten, että sen katsoja tajuaa. Että siinä vaiheessa sitten voi olla, että se on enemmän tämmöistä just tätä selitystekstiä, että mitä siinä tullaan tekemään siinä videolla, ja sitten siihen voi laittaa sitten kertojan äänen sitten ja tämmöisen, niin kyllä se auttaa sitä luomaan sitä rakennetta, ja varsinkin sitten siitä on helpompi kysyä kommenttia sitten siihen, ja sitten sitä pystyy vielä korjaamaan sitten ennen kuin se varsinainen kuvaus toteutetaan. Otetaan tuolta chatista muutama kommentti, eli tuolla on kysymys, että kuinka tarkkaan kirjoittaa repliikit tekstittämisen helpottamiseksi, vai käytetäänkö automaattisen tekstityksen mahdollistamaan ohjelmaan? No, molempia. Aika helpoksi ne kirjoitetaan, mutta ollaan myös hyödynnetty esimerkiksi sitä, että ollaan tallennettu omaa puhetta tämmöisellä tekstintunnistusohjelmalla, ja vaikkapa sen kautta ollaan saatu sitten se keskustelu tekstiksi suunnitteluvaihetta varten, mutta
tosiaan niin automaattiset tekstitysohjelmat, ne alkaa jo kohtuu hyvin toimimaan, että esimerkiksi me tehdään YouTube jonkun verran, ollaan käytetty näitä YouTube-automaattikäännöksiä ja sitten korjailtu niitä. Samoin tuossa Screencast-O-Maticissa taitaa olla se automaattinen tekstityksen tekijä. Eli kaikenlaisia mahdollisuuksia ollaan testailtu ja käytetty. Aika paljon varmaan tehdään vielä tänä päivänä käsityötä, mutta automaattiikkahan paranee koko ajan tosi paljon. Semmoista niin kuin täysin toimivaa automaatiota meilläkään ei ole käytössä, niin siihen, että jos sen itse tekee sen tekstityksen, silloin se on vähän helpompi kuin on tämmöinen valmis käsikirjoitus, jossa on se asia ja suunnilleen puhutaan sillä lailla, miten se sitten siinä toteutuneessa videossa on, niin siitä sitten se täytyy kuitenkin manuaalisesti ajoittaa alkamaan oikeaan aikaan ja loppumaan oikeaan aikaan ne tekstit, niin siinä sitten voisi arvioida ehkä, että semmoinen 5 minuutin video, niin siihen saattaa mennä niin kuin tunti tai kaksi siihen, että sen saa tarkistettua ja ajoitettua ja laitettua YouTubeen sitten viimeisen päälle, että se on oikein sitten ne tekstit, että siihen voi mennä aikaa, riippuu siitä käytetystä kielestä ja kuinka paljon siinä on puhetta. Ja jos siinä on tosi pitkiä lauseita sun muita, niin sitten niitä täytyy jakaa eri tekstityksien välillä, että ne ehtisi lukea sitten. Niin siihen menee sitten aikaa, mutta että kyllä se onnistuu ja toivotaan, että nämä automaatioratkaisut tässä nyt kehittyy sitten, että se vähentää sitä sitten siihen kulutettua aikaa. Joo, ja siinä täytyy miettiä se, että kenelle se on suunnattu se video sitten, se kohderyhmä ja sitten myös sen mukaan sitten pyrkiä tekemään siitä videosta mielenkiintoinen ja siitä niin kuin ilmaisusta siinä videossa sitten, että miten siinä puhutaan, niin semmoinen, että se olisi riittävä, uskottava ja realistinen sitten siihen tarkoitukseen. Kyllä, että ihan samaa voi kuvitella, että ihan opettaja mistä tahansa tilanteesta, että kyllähän se täytyy olla luontevaa, että jos se on liian päälle liimattua, niin silloin huomio menee väärin asioihin. Joo, me tuossa laitettiin esimerkki myös sitten tästä kuvakäsikirjoituksesta, että miltä se nyt suurin piirtein saattaa näyttää, niin tähän ei todellakaan tarvitse olla mitään kauhistuttavan monimutkaisia, vaan ne riittää, että niissä on sen verran tietoa, että se auttaa päättämättä, miten se kuvataan ja mitä siihen kuvaan täytyy päätyä. Ja tässä aikokin tämä on Tomin tekemä käsin tehty versio. Joo, koska mä monesti, että mulla on niin kuin käsikirjoittaja, ohjaaja ja kuvaaja on sama henkilö, niin siinä se kuvakäsikirjoitus on sillä tasolla, että sen itse pystyy toteuttamaan, että se on niin kuin tuolla mielessä se näkyy jo se visio siitä, että miten se täytyisi tehdä ja sitten kun sen miettii tuohon paperille, niin sitä ei välttämättä siinä kiireisessä kuvaustilanteessa sitten välttämättä tarvitse muuta kuin tarkistaa, että otinhan nämä kaikki ne tarvittavat kuvakulmat, kun sen on kerran miettinyt sitten, niin sen muistaa sitten siinä. Ja monesti meillä ne kuvaukset on sillä lailla, että ne on ehkä niin kuin yhdessä päivässä tai joku 3-4 tuntia saattaa olla vaan aikaa, että saa kaikki henkilöt paikalle ja sitten se on tosi hektinen se tilanne, niin siinä on tärkeää miettiä etukäteen jo ne, että missä kulmassa kuvataan ja missä järjestyksessä kuvataan sitten, kun se menee niin vauhikkaasti se juttu. Ja käytännön vinkki, kun saa kuvakäsikirjoituksesta, tietenkin sekin, että me ohjeistamme vaikkapa, että miten on, mitä kuvassa on näyttävä, jotta osaamisen voi osoittaa. Jos nyt tehdään vaikka esimerkki, että pitää simuloida joku vaikka sairaanhoitoalan opiskelijat tekee vaikka tämmöisen potilashaastatteluja, ja se on tavallaan roolipelinä, he saattavat näytellä itse, siinä toinen näyttelee potilasta ja toinen sitten harjoittelee sitä omaa työrooliaan, niin me saatettaisiin ohjeista kuvakäsikirjoitukselta, mihin se kamera täytyy laittaa, tai miten niiden puhujien täytyy siihen asettautua niin, että se opettaja voi sitten sen kuvan perusteella havaita niitä asioita, joista hän haluaa antaa palautetta. Tai vaikka jos opetustilannetta videoja, niin me kuvakäsikirjoituksella voidaan näyttää, että mihin kamera täytyy asemoida, jotta siinä kameralla näkyy sitten ne asiat, joita sitä palautetta varten halutaan nähdä. Ja tässä uraohjausmisvideossa oli
idea tehdä uraohjauksesta video ja sitten mietittiin, että miten sitä saisi vähän semmoista erikoisempaa, niin sitten se päätettiin sijoittaa tämmöiseen supersankarien maailmaan ja vieläpä niin kuin 60-luvun Batmanin hengessä, niin siihen saatiin sitten vähän semmoista huumoria mukaan siihen touhuun. Joo, siinä oli esimerkki, että miksi tehtiin sitä fiktiivinen video, oli se, että kun hankewebinaarien tallenteita ei kukaan kuunnellut, niin pistettiin ne asiat sitten, tai kuunteli joku, mutta aika harva, niin sitten tarinallisen muotoon pistettynä se viesti tavoitti isomman kohderyhmän. No me myös vinkataan sitten paria tämmöistä käsikirjoitustyökalua. Meillä Oppiminen onlinein webinaarissa muutenkin ollut tapana, että pikkasen vinkataan, minkälaisia työkaluja voi käyttää, mutta niin kuin huomasitte tuossa edellisessä kuvassa, niin kynä ja paperi ja valokuvaaminen, paperin kuvaaminen on vallan mainio työkalu. Mutta sitten tämmöinen storyboarder, eikö vaan Tommi, että tämä on ilmainen työkalu? Joo, on ne. Sillä pystyy tekemään semmoista niin kuin ihan niin kuin virallisen näköistä, minkälaisia ne oikeastikin on näissä elokuvaproduktioissa. Sitten saa siitä semmoisen PDF ulos. Sitten tässä pystyy niin kuin vaikka piirtotasolla itse piirtämään ja siinä on tuommoisia 3D-malleja, joita voi sijoitella niin kuin tuommoisia ihmishahmoja, niin siinä pystyy jo vähän miettimään niitä kuvakulmia, että tämän tyyppiseen tietysti siinä menee aikaa sitten tuohon opetteluun sun muuhun, mutta siinä sitten tämmöiseen lyhyempään produktioon, jossa sitten tietysti tietää, että siinä ei ole paljon kuvausaikaa tai muuta, niin että sen pystyy jo suunnittelemaan joka ikisen kuvakulman, mitä käyttää, ja sitten tästä saa jo niin kuin semmoisen pienen videoklipinkin ulos sitten, jolla sitä voi kokeilla sitä ajoitusta, että kuinka kauan mitäkin kuvaa näytettäisiin. Niin, ja voi joskus jopa toimia ihan opetusmateriaalina sekin, että jos tulee tarpeeksi hyvä kuva käsikirjoitus, niin se on vähän niin kuin tämmöinen liikkuva sarjakuva sitten. Joo. Toinen on samankaltainen, on tämmöinen mural.co. Siinä voi myös tehdä, sieltä löytyy tämmöinen storyboard-template, ja sitä voi käyttää ihan samalla kuin vaikka nyt sitten Google Drivein työkaluja, että jaat vaikkapa tiimin kanssa, jotka yhdessä tekee, tai jos vaikka opiskelijat yhdessä suunnittelee jotain videoraporttia, niin tässä voi yhdessä suunnitella, että kuka mitäkin kuvaa, ja voidaan tehdä vaikka eri lokaatioista ja paikoista se yhteistyö ensin siinä suunnittelussa ja sitten lähteä toteuttaa. Mutta tosiaan, niin tämä kuvakäsikirjoituksen nyt voi tehdä millä tahansa työkalulla, mihin nyt saa tikkuukkoja piirtyä. No muutama sana tuosta käytettävyydestä. Eli mehän joudutaan miettimään opettajat monessakin tilanteessa sitä käytettävyyttä. Teknisistä ominaisuuksista on hyvä sanoa, että sen pitää olla riittävän hyvä. Että kunhan siitä näkyy ja kuuluu kaikki ne, mitä kuuluukin näkyä. Ongelmaksi saattaa tulla esimerkiksi liian suuri tiedostokoko. Eli se kannattaa aina miettiä, että mihin se voi jakaa, jos se on vaikka vain hirvittävän iso HD-tiedosto. Sitä ei välttämättä voi sähköpostilla lähetellä tai linkkinä pilvipalvelusta katsoa kovin hyvin, vaan se joutuu sitten pakkaamaan tai laittaa YouTubeen tai johonkin. Sitten jos se taas on liian pieni tai epätarkka, niin voi olla, että sitä ei pysty esimerkiksi zoomaan lähemmäs, jos haluaa näyttää vaikka jostain laitteesta jotain pieniä yksityiskohtia, niin jos on huonolaatuinen kuva, niin ei tietenkään näe jotain, mitä pitää nähdä. No, nämä lisenssiasiat tulee Oppiminen online muissakin tavoitteissa esille, mutta tietenkin yhtä lailla videossa täytyy miettiä nämä lupa-asiat sekä sen suhteen, että mitä voidaan kuvata, missä voidaan kuvata, miten julkaistaan, miten jaetaan. Ja tuo julkisuus- ja julkaisualustahan on hyvä olla tiedossa siinä vaiheessa, kun lähdetään levittämään tai miettimään, että voiko tätä levittää. Ja tosiaan näihin käytettävyyteen liittyy myös, että pitäisi myös olla jollain lailla, vaikka nyt jos pistät koulun verkkosivulle tai YouTubeen sisällön, niin myös tekstin pohjalta kuvaus, että mitä se sisältää, ketkä sen on tehnyt, mikä video on, milloin se on tehty, mitä varten. Ja toki tämmöinen uudelleen käytettävyys ja toistettavuus, esimerkiksi jos on tosi tiukkaan sidoksissa vaikkapa johonkin paikkaan, ajankohtaan, yksittäiseen kurssiin, niin sitä on ehkä vähän hankalampi käyttää uudelleen, jos siinä koko ajan puhutaan vaikka jostain kevään 2019 opintojaksosta, joka on tietyillä sisällöillä, vaan toki jos on mahdollista, niin kannattaa tehdä se video sellaisella sisällöllä, että sitä voidaan uudelleen käyttää mahdollisimman monipuolisesti niin kauan kuin se on ajantasainen.
puhuttiinkin jo hieman tuossa alussa näistä kieliversioista, että toivomme myös, että automatiikka tässä hoitaa paljon, mutta ja niin hän se tekeekin jo osittain, mutta jatkossa meilläkin on pienenä maantieteellisenä kielialueena hyvä tiedostaa ainakin se, että meidän sisällöt voisi tavoittaa mahdollisesti paljon suurempiakin kohdejoukkoja, jos sieltä löytyisi aina vaikka englanninkielinen versio. Ja tosiaan yhteystiedot, hyvä olla mukana, ja sitten tämä saavutettavuusdirektiivi, joka varmasti on haastava asia, mutta mikä ainakin oppilaitostasolla on hyvä olla tiedossa. Ja tosiaan tässä toisessa osaamismerkissä osoitetaan, että osaa tehdä tuon käsikirjoituksen ja liittää sitten sen opetusvideon osaksi oman alan opetuskokonaisuuden opiskelua. Osaan suunnitella sen tuotannon. Siellä pyydetään tekemään tuommoinen tiivis käsikirjoitus ja suunnittelemaan ainakin yhdestä kohtauksesta kuvaa käsikirjoitus. Sitten pyydetään kertoa, miten se liittyy alan opetukseen ja miten se käytettävyys on huomioitu. Tämän kaltaisia asioita. Sitten me mennään tähän viimeiseen, eli tähän itse editointiin ja julkaisuun. Eikö niin, Tommi, että tästä on sitten tulossa erillinen video myös, missä opetetaan sitten sen yksinkertaisen Windowsin videoeditorityökalun käyttö. Että se julkaistaan erillisenä klippinä sitten tämän materiaaliyhteydessä. Joo, se on tulossa myöhemmin tässä, tässä kirjallisessa materiaalissa, niin on jo semmoinen kirjallinen ohje PDF sen ohjelman käyttöön, mutta varmaan viimeistään ensi kuuhun mennessä niin saan sitten aikaiseksi, se on jo kuvattu, mutta sitä täytyy editoida ja tässä on useita projekteja yhtä aikaa päällekkäin, niin sitä täytyy vähän priorisoida, että missä järjestyksessä ne tekee, mutta on tulossa myös semmoinen video-ohje, mitä Windows 10 videoeditorin käytöstä. Joo. Jos me lähdetään miettimään, että mikä tuommoista opetusvideotuotannosta tekee ensinnäkin tämmöisen elokuvallisen, että me ei välttämättä puhuta opetuselokuvista, joskus voi puhua niistäkin, mutta pääasiassa puhutaan opetusvideoista, niin se ei ole kuitenkaan ihan satunnainen kokonaisuus, vaikka siellä on jonkinlainen suunnitelmallinen kokonaisuus, että siellä on kuitenkin se käsikirjoitus, tarina, ehkä sitä kuvaustakin on sen verran mietitty, että ainakin siellä on yhtenäinen ilme. Ja meillä semmoinen aika yleinen ohje on, mikä tuli tuossa aikaisemmin esille, on se, että kunhan ne on mietitty sen verran pitkälle ja semmoisella toteutettu sellaisella laadulla, että se ei häiritse sitä katsojakokemusta. Eli ei tietenkään oletetakaan, että opettajat alkaa tekemään samanlaista laatua kuin vaikkapa Yleisradio dokumenttituotanto. Ei meillä semmoiseen ole koulutusta eikä aikaakaan sellaiseen, vaan lähtökohtaisesti lähdetään siitä, että kunhan se tukee sitä tarkoitusta, mihin se on tehty, eikä vie pois katsojaa tai kuulijaa tai tekijää sen sisällön ääreltä. Mitäs sä, tuossa tuli jo vähän puhetta noista esimerkiksi näyttelijäsuorituksista. Miten sä, Tommi, kokisit, sä oot varmaan nähnyt meistä kaikista eniten, että minkälaisia meidän opettaja-opiskelijat ja opettajat, millaisia ne tuottaa, niin mitä sä ootat, kuinka paljon pitää osata esiintyä kameran edessä? No se riippuu hyvin, hyvin paljon henkilöstä, että miten siinä itse tilanteessa sitten käy, mutta että siinä videon suunnitteluvaiheessa niin se kannattaa ottaa huomioon se, että ketä siihen on tulossa esiintymään ja kirjoittaa ne asiat sillä lailla, että ne olisi mahdollisimman inhimillisiä sitten ilmaista siinä, että siinä varsinkin sen huomaa, että ei kannata pitkiä vuorosanoja kirjoittaa, kun se ei oikein toimi tämmöisessä niin kuin draamajutussa, pitkät monologit. Ehkä niin kuin luentotyyppisessähän se toimii semmoinen, mutta se täytyy ottaa vähän niin kuin se käytettävissä oleva näyttelijäkaarti huomioon sitten, että jos siellä niin kuin yleensä ei ole ammattinäyttelijöitä tai joilla on ollut niin kuin draamakoulutusta, niin sitten tekee sellainen riittävän simppeliä juttua, että se olisi sellainen niin kuin luonnollista kieltä. Joo, tämä minunkin käsitystä eniten joutuu ohjeistamaan siinä, että rauhoitu ja ole oma itsesi ja puhu vähän hitaammin. Että nämä on varmaan ne yleisimmät ohjeet, mitä saa sanoa, että emme aika harvoin me varsinaisesti mitään
roolia harjoitella, vaan aika monestihan näissä nyt ollaan hyvin lähellä omana itsenään. Että suuri osa, mitä joutuu näyttelemään, on asiantuntija. Ja se on onneksi riittävän lähellä opettajan työtä. Joo, ja sitten senkin takia hyvä olla lyhyitä repliikkejä, että niistä lunttilapuista ei tule kovin pitkiä, sitten, joita sijoitellaan sitten juuri kuvan ulkopuolelle. Tosiaan leikkauksessa ja äänimaailmassakin aika simppelillä pääsee pitkälle. Ei todellakaan odoteta, että siellä on mitään jättimäisiä äänimaisemasuunnitelmia tai käytetään leikkauksessa mitään kikkailua, vaan yleensä mitä noilla yksinkertaisella editointityökalulla pystyy tekemään, niin se riittää vallan mainiosti siihen semmoisen perusopetusvideon tuotantoon. Me jätämme teille katsottavaksi sitten yhden esimerkin, jota ei välttämättä nyt yhdessä ruveta katsomaan, mutta katsotaan se vaikka tuossa tämän tallenteen lopussa, eli katsottaisiin, että miten tuossa yhdessä reilun minuutin klipissä tuo tyyli tulee esille, että miten se nyt vaikka tulee sitten äänimaailmasta, editoinnista, tekstistä. Mutta tuossa laitetaan nämä vinkit myös sitten tänne tallenteen materiaaleihin mukaan, että pääsette katsomaan tuon esimerkin pohjalta nyt näitä edellisen dia-asioita yhdessä, mutta nyt tallenteen aikana me ei käytetä tähän aikaa, vaan katsotaan tuo kohta. No sitten seuraavaksi mietittiin, että no mistä se tulee se yhtenäinen kokonaisuus, että se ei tyylillisesti pompi ihan missä tahansa ja se olisi suurin piirtein sen mittainen, mitä on suunniteltukin. Niin toki, niin kuin tuli tuolla käsikirjoitusvaiheessa esille, niin aihe on rajattu. Eli se on monesti opetusvideo on hyvin napakka ja aika monesti sanotaan, että riittää, että siinä opetetaan yksi asia, ei mielellään kovin montaa asiaa ja jopa se kohderyhmäkin saattaa olla tiedossa. Kun käsikirjoitus ja suunnittelu on tehty edes perusasiolla, niin sen jälkeen tuo leikkauskin on helpompaa tehdä ja siinä yleensä pystytään miettimään, että mitä sen katsojan tulee nähdä. Eli koko ajan mietitään, että näyttääkö tämä sille katsojalle ymmärrettävältä kokonaisuudelta. Kuva ja ääni tukee toisiaan, eli aika monesti esimerkiksi, jos nyt sanotaan, että vaikkapa nuoret tekee videoita, niin sinne tekee mieli mielellään laittaa joku sillä hetkellä pinnalla oleva listahitti tai heidän oma suosikkibändin musiikki, mutta paitsi että niiden käyttö on rajoitettu, niin nämä on just sellaisia esimerkkejä, jotka saattaa viedä sen huomio ihan muualle, että aletaankin kuuntele, että tässä on tämä biisi tai tässä on käytetty tuota ja tuota musiikkia. Ja muutoin ihan samoja asioita, mitä huomioisitte esimerkiksi tekstitiedostossa, että mitkä liittyy tuollaiseen huolellisuuteen, että ei fontti vaikka muutu koko ajan ja tyyli ei vaihtele koko ajan. Nämähän vie ihan turhaa sitä huomiota asioihin, joihin sen ei ole tarkoitus mennä. Ja tästäkin on sitten esimerkki, tuolla on tuon Tavastian tekemä video maalinpoistomenetelmistä. Siinä on hyvä esimerkki siitä, kuinka niin kuin semmoinen yhtenäinen tyyli säilyy. Mekin katsotaan tämän tallenteen jälkeen tuo esimerkki. Joo, eli tässä on näitä asioita, jotka yleensä on niitä tyypillisimpiä asioita, jotka vie sitten sen katsojan kokemuksen pois siitä aiheen sisällöstä. Eli ei kuulu ääni tai kuuluu vääriä ääniä, kohisee tai rätisee tai kiertää. Asioita, jotka on hyvä testata siinä vaiheessa, kun ääntä aletaan tallentaa. Ja sitten tosiaan voi olla, että joku kuuluu hirveän kovalla, joku hirveän hiljaisella, tai sitten sieltä kuuluu läpi sellaista ääntä, mikä ei ole tarkoitus kuulua. Esimerkiksi jossain konesalissa, kun käyt äänittämässä, niin se voi olla, että se haastattelu ei ole paras paikka sitten tallentaa siellä, missä kuuluu vaikka niitä moottoreiden tai koneiden ääniä hirveän paljon. Kuvan laatua kannattaa miettiä valaistuksen näkökulmasta ja vaikkapa nyt huomasin itsekin, että mulla on webbikamera, joka zoomailee automaattisesti ees takas, että sehän ei tietenkään tarkoitus, vaan tällaisia asioita kannattaa testata etukäteen, että milloin se kuva näyttää normaalilta ja ei vaikka zoomaile tai fokusoi turhaan vääriä asioihin ja ei kuvata vaikkapa aurinkoa vasten ja näytetä vaan pimeää naamaa. Leikkaus on monesti se asia, mihin sitä aikaa kuluu siinä tuotantoprosessissa sitten tosi paljon. Tai sanotaanko näin, että saa kulumaan niin paljon kuin vain jaksaa viilata, mutta tietenkin sitä kun tietää, että minkä verran siihen opetusmateriaalin tuottamiseen haluaa aikaa käyttää, niin siellä ei hirveän paljon kannata klikkailla. Ei kannata missään nimessä
jokaista filtteriä ruveta käyttämään tai kaikkia erilaisia leikkauksia käyttämään, vaan semmoinen sopivan rytminen napakka kerronta, se varmasti niin kuin riittää tämmöisen opetusvideon leikkauksen rytmiksi. Minä sanoisin Tommi, että värikorjaukset ja määrittelykin on sellaisia, että pystyykö niitä edes näillä perustyökalulla tekemään, että ne taitaa olla, että niihinkin tarvii on sitten vähän paremman editointiohjelma, eikö vaan? Niin, monesti näissä yksinkertaisemmissa on jotakin värifilttereitä, niillä voi tietynlaista tunnelmaa luoda sitten, mutta että ei kovin tarkkaan pysty tekemään sitä. Joo. Pääasia on, että katsoja pysyy mukana. Kerrataan, toistetaan vaikkapa tekstinä, otsikoidaan, rauhoitetaan kerrontaa, jos on tarve näin tehdä. Ja tietenkin tietää, että kyllähän sen ainahan voi pausea painaa, jos se on nyt sitten tämmöinen video, mikä katsotaan vaikka YouTuben kautta. Ja grafiikat ja tehosteet harkiten sillä tavoin, että ne tosiaan ovat sopivalla tavalla huomattavia, mutta eivät häiritsevällä tavalla huomattavia. Me vinkataan näitä editointiohjelmia myös, niin tämä iMovie, jos teillä sattuu olemaan iMovie tai Macin tai Applen ohjelmisto laitteita käytössään, niin on aika simppeli ja helppokäyttöinen, jonka oppii aika nopeasti ja siinä ei ole kovinkaan paljon turhaa. Ja tosiaan sitten tuo Tommin mainitsema Windows Video Editori on myös hyvin rajattu, että siellä ei todellakaan ole mitään kovin jättimäisen suuria valikkoja sen suhteen, että mitä sillä voi tehdä, mutta sieltä löytyy kaikki tarvittava. Sitten joo, niin kuin videoeditorilla, niin siinä on jo aika rajallisesti niitä ominaisuuksia, että semmoista niin kuin kovin pitkää produktiota sillä ei välttämättä kannata tehdä, mutta joku tämmöinen lyhyempi trigger-video tai tämmöinen on helpompi sitten tällä videoeditorilla tehdä sitten, tai on sellainen toteutettavissa sitten, mutta jos me lähdetään semmoiselle tasolle, että on erillisiä ääniraitoja tai täytyy korjata ääniraitoja sitten ja korvata niitä jollakin toisella ja niin kuin monimutkaisempaa tehdä, niin siihen tämä ei taipu tämä videoeditori, mutta semmoiseen yksinkertaiseen kyllä taipuu se. Kyllä. Ja sitten jos käy niin, että pääsette vaikka tekemään hankerahalla vähän enemmän opettelemaan editointia tai teette vaikkapa kansallisen tai kansainväliseen tarkoitukseen tuotantoja, joita on tarkoitus julkaista laajemmille kohderyhmille tai yleisölle, niin ehkä sitten tämmöiset haastavammat editointiohjelmat tulevat käyttöön. Tai ehkä teillä saattaa löytyä joku omasta työyhteisöstä, joka ihan oman harrastuneisuuden vuoksi haluaa opetella näiden käyttöä, että kyllähän näilläkin yksinkertaisia tuotantoja voi tehdä näillä laadukkaammilla ja ammattikäyttöön tarkoitetulla ohjelmistoilla, mutta jos niin kuin ottaa uutena käyttöön, niin on ihan selvä, että oppimiskäyrä on tuo jyrkempi näissä neljässä viimeksi mainitussa editointiohjelmassa. Ja sitten merkin esittely loppuun, eli siellä taas tavoitteet. Ensin osaa toteuttaa opetusvideon ja hallitsee videokuvan äänen ja graafisten elementtien editoinnin perusteet ja tulee julkaista opetusvideoverkossa. Eli tässä ei sinänsä niin kuin millään tavalla rajata sitä, että minkälaiseen videopedagogiikan malliin se video liittyy. Se voi olla opasvideo tai se voi olla joku sellainen video, millä nyt ylipäätänsä on omalla alalla käyttöä, kunhan sillä on pystytty ottamaan huomioon nämä opetusvideon elementit. Eli itse pitää toteuttaa, kuvata ja editoida opetusvideo ja käyttää sitten audiovisuaalista kerrontaa, eli editoida sitä liikkuvaa videokuvaa, puhuttua ääntä, äänimaailmaa ja graafisia elementtejä. Siellä pitäisi löytää nämä perusasiat, kuten alku- ja lopputekstit, jossa käy sitten ilmi nuo tekijätiedot, käsikirjoitukset, esiintyjät, kuvaus, editointilähteet, lisenssit ja tuotantovuodet. Ja verkkoon pitäisi ladata ja jakaa sen jälkeen hakemuslomakkeen yhteydessä. Eli näistä kolmesta osaamismerkistä sitten syntyy tämä kolmen opetusvideon tuottamiseen liittyvä merkin, tämmöinen merkkiperhe. Oliko tämä meidän viimeinen dia? Oli. Eli tähän päätyy meidän tallenne. Materiaalit julkaistaan siellä Oppiminen Online-sivulla ja läsnäolijoiden kanssa me aletaan jutustelemaan ilman nauhoitusta.